Poliitikolta mediakentän suuntaan osoitettu kritiikki on yleensä poliittinen itsemurha. Joten katsotaanpa, miten tällä kertaa käy. You the people have the power to create machines, the power to create happiness. You the people have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Kaikki aktiivisesti mediaa seuraavat tietää julkisen sanan neuvoston, joka on tiedotusvälineiden kustantajien ja toimittajien perustama itsesäätelyelin, ja joka valvoo hyvää journalistista tapaa suomalaisella mediakentällä. Sen pitäisi olla poliittisesti ja aatteellisesti sitoutumaton, mikä mun mielestä vaatisi sen neuvoston jäsenyyden sulkemista esimerkiksi puolueaktiiveilta ja poliitikoilta. Ja mä en ole varma, onko tällaisen periaatteeseen aikaisemmin sitouduttu, mutta ainakaan viime aikoina ei, ja parin viime vuoden aikana JSN näyttäisi politisoituneen ennätysvauhtia. Toimittajakunnasta kuuluvien huhujen mukaan JSN:n nykyisen puheenjohtaja Elina Grundströmin aloitettua toimikautensa neuvoston eettinen integriteetti olisi alkanut murentua aika vauhdilla. Ja silmiinpistävää Grundströmin taustassa on se, että hän on entinen vihreiden puolueaviisin Vihreän langan päätoimittaja. Mä en tiedä teistä, mutta mun mielestä puoluelehden päätoimittaja on aika vaikeaa piettää oikeana valintana johtamaan suomalaisen journalismin sisäistä omaa tuntoa ja valvomaan puolueettomuutta. Mitä nimiä mainittamatta, mä satun myös tietän, että aika moni toimittaja ajattelee samalla tavalla. JSN:ssä jäsenenä toimii myös vihreiden entisen presidenttiehokkaan Pekka Haaviston kampanja vastaavana toiminut Maria Svanljung. Ja niin kuin tilanne ei olisi jo tarpeeksi vakava JSN:n seilatessa Grundströmin johdolla PR-katastrofista toiseen, teki neuvosto just päätöksen ottaa jäsenekseen Tuomas Rantasen ja Nitin Soodin. Ja teille, jotka ette seuraa politiikkaa ja mediaa tarkalla silmällä, niin Tuomas Rantanen on umpivasemmistolaiseen Voimalehteen kirjoittava toimittaja sekä Voimakustannus Oy:n osakas yhdessä muun muassa Suomen rauhanpuolustajien, Luontoliiton ja Maanystävien sekä Heikki Hiilamon kanssa. Kaikki näistä tunnetaan kytköksistä muun muassa kommunisteihin, vasemmistoliittoon, vihreisiin ja muihin puoluepoliittisiin projekteihin sekä ääriaatteisiin. Mitä taas tulee Nitin Soodiin, niin hän on vihreiden kansanedustaja Jani Toivolan entinen avustaja ja on vaikuttanut pitkään vihreiden aatteellisen työhön. Twitteristi tuntee Soodin lähinnä vasemmistoaatteen ja feminismin värjäämästä nettirälhäämisestään sekä vähintäänkin kulmakarvoja kohottavista rotuteorioistaan, jossa valkoihoset ja erityisesti valkoihoset miehet edustaa kaikkea maailmassa tapahtuvaa pahaa. Kerrotaanpa siis. Vihreiden puoluelehden Vihreän langan entinen päätoimittaja johtaa julkisen sanan neuvostoa, joka nyt valitsi jäsenekseen ja varajäsenekseen kaksi aktiivista vihreän puolueen kannattajaa. Kun vieläpä tiedetään, että neuvosto valitsee varajäsenet itse, niin on aika vaikea olla uskomatta, etteikö Grundström itse olisi esittänyt Soodia neuvoston varajäseneksi. Toki tämä viimeisin menee arvutteluksi, koska kaikki JSN:n toiminta ei ole julkista, mikä ei tietenkään ole ollenkaan arveluttavaa, kun neuvoston tehtävä kuitenkin on valvoa sananvapauden ja lehdistönvapauden toteutumista Suomessa. No, mun mielestä on ilmiselvää, että yhdelläkään näistä henkilöistä ei tulisi olla mitään roolia riippumattomassa ja poliittisesti sitoutumattomassa median itsesääntelyelimessä. Mediaa kuluttavan kansalaisen saati muiden journalistien on mahdoton vakuuttua JSN:n poliittisesta neutraaliudesta, jos sen jäsenistöön otetaan puoluepoliittisesti sitoutuneita ihmisiä ja aatteensa sokaisemia nettiagitaattoreita. Kun soppaan vielä lisätään Grundströmin julkisuuteen vuotaneet johtamismetodit, joita ei hyvällä tahollakaan voi kytkeä tehtävänsä vaatimaan lahjomattomaan etiikkaan ja moraaliin, niin voi vaan kysyä, että miksei tästä asiasta puhuta enempää. Eikö journalisteja ja medioita kiinnosta julkisen sanan neuvoston korruptoituminen millään tavalla? Jos julkisen sanan neuvosto kyllästetään puoluepoliittisesti sitoutuneella tai aatteellisten ääripäitten edustajilla, niin me ollaan menetetty se taho, joka nyt vahtii vallan vahtikoira. Näiden nyt tehtyjen linjausten puitteissa julkisen sanan neuvostoon voitaisiin valita myös vaikka pääministerin henkilökohtainen avustaja tai kokoomuksen puolueellehen päätoimittaja tai vaikkapa muut kokoomuksen kansanedustajaehdokas.
Jokainen teistä voi tykönään kysyä, että uskositteko te tällaisessa tapauksessa JSN:n kykenevän puolueettomaan ja objektiiviseen päätöksentekoon? Jokaisen journalistin, poliitikon ja valveutuneen kansalaisen tulisi nousta vastustaan tällaista kehitystä, joka syö lehdistönvapautta ja suomalaisen median uskottavuutta rotalailla. Puoluepolitiikalla tulee olla journalismin tai journalisteihin mahdollisimman pieni vaikutus, jotta äänestäjät saa mahdollisimman todenmukaista tietoa siitä, miten tätä maata hallitaan ja johdetaan. Se on yksi avoimen ja toimivan demokratian kulmakivistä. Moro! Mä oon Tere Sammanlahti, vapautta rakastava insinööri ja kokoomuksen kansanedustaja ehdokas Uudeltamaalta. Mun markkinointi perustuu viestin leviämiseen sosiaalisessa mediassa ja puskaradiossa, joten just sun apu hyvän sanan levittämisessä on avainasemassa tässä meidän eeppisessä seikkailussa kohti eduskuntaa. Niinpä mä pyyänkin sulta sen verran jeesiä, että jos videon aihe resonoi hyvässä tai pahassa, niin muistata jättää kritiikin alla olevan kommenttikenttään, painaa peukkoa ylös tai alas ja jakaa videon erityisesti sun uusmaalaisille ystäville. Yhteistyöhön liittyen oli kyseessä sitten haastattelut, tapaamiset, kutsut tapahtumiin tai vaikka liittyminen meidän huippuvaalitiimiin, niin oothan yhteydessä sosiaalisessa mediassa tai lähetä sähköpostia osoitteeseen terestroika2019@gmail.com. Tuhannet kiitokset tuesta, palataan asialle piakkoin, se on moro!